No niin, täällä ollaan Leskisen salaisella ja salaperäisellä teippipajalla. Katsellaan vähän mitä tuo kelkan teippaaminen oikein meinaa. Kuten huomaatte, niin mulla on ainakin peukalo keskellä kämmentä, enkä edes yritä koskea tuohon touhuun, mutta omalaisensa operaatio on tääkin. Vähän on päässyt Mr. Lese jo vauhtiin. Pikkuhiljaa alkaa mustaharmaa vaihtamaan väriä. Hieman on eri värinen kuin tuo edellinen versio. Seppä itsekin kovin keskittyneen olosena työssä. Monta neliöä menee teippiin yhteen kelkkaan? Meistä kolariksi joku 6. Se, että saisi se tiukempaa tuohon ehkä työnnettyä teipille aina, mutta helpompi on kun ne on tolleen niin sanotusti oikeassa järjestyksessä, niin aina laittaa vaan seuraavaan. On siinä tarra poikinen. Sitä alkaa vähän kylkiprofiili jo näkymään tuosta XCR:stä. Onko Simo miten pitkä projekti yhden tämmösen kelkan tekeminen? On se nopsaan viikon illat, jos lähdetään ihan nollasta. Ensin etsi sapluuna, mitä ollaan tekemässä. Sitten ruvetaan suunnittelemaan, että mitähän sitä tehdään. Sitten kun on tämmösiä visionäärisiä ideoitsijoita. Ne saa aina pari viikkoa lisää. Kyllä nykypäivänä tahtoo olla enemmänkin, että kysytään, että kyllähän sä tiedät. Sitten saattaa tulla kommentteja, että eikö toi aika ruotsalainen. Itessään tää teippausprosessi ei tunnu vielä ihan niin paljon aikaa kuin mitä sitten tuo valmisteluprosessi, vaikka se ehkä saattaa äkkinäiseltä ottaa vähän pitemmän ajan, mutta konkreettinen tarran lyöminen kiinni tuohon. Varsinkin tälleen kun on jo yksi tuommoinen samanlainen kelkka tälle syksyyn alla. Joo, ja sitten kun näitä nyt on taittu tehdä jo meikäläisille useampikin. Niin. Taitaa olla 5 XR. Joku muistikuva on. Sanotaan, että kunhan toi uusi G5 päästään tekemään, niin se ei ehkä ihan yhtä nopeasti löydy ne teivipalat. Se on helppoa, kun tietää mitä laittaa ja mihin laittaa. Vanha klassikko, mitä isompi teippi, sitä vaikeammin se tuntuu mahtua. Ja aina isommat teipit pyöreässä piirissä.
Tuolla se on.